Tervetuloa mun kanavalle tässä videossa. Mä päätin tehdä video, missä mä maistelen herkkuja, mitä mä ostin Helsingistä Tukholmasta. Ja joitain on välttämättä avattuja, koska niitä on maisteltu. Tai mun isolta, mutta mä en oo vielä kehdannut maistaa niitä. Joten eiköhänkö mä sais, nyt ois mun vuoro kyllä. Niin eiköhänkö mennes maistamaan videon pariin. Okei, ekana meillä olisi joku tämmönen litku tai tämmönen. Mä en oo vielä maistanut tätä, mutta mun isoit on avannut pari. Mut näitä on siis isoja. Täältä niinku mä sain tän sieltä Helsingistä. Kaikki nää mitä mä ollaan nyt, niin mä sain Helsingistä. Paitsi pari sain laivalta, koska ei Helsingistä, siis Tukholmasta eli Ruotsista, niin sain tän Tukholman pääkaupungista. Siellä oli kauppoja, niin sain tän. Sen takia kun me saatiin maistaa näitä. Ne oli niin. Siis yksi tämmönen oli jotain 15 kruunaa. Lidlissä siellä Ruotsissa, niin eiköhänkö mennä maistamaan. Okei, eli tämän sisällä täällä oli tämmönen litku. Tai mikä hitsin litku, mitä mä höpisen. Tämmönen joku pinkki karkki. Tämmönen purkka varmaan. Niin siis nyt meidän pitäisi tätä varmaan vääntää ja kääntää ja vääntää ja kääntää. No niin, nyt se irtos. Sitten maistetaan. Okei, toi meni kyllä ihan pilalle. No niin. Okei, ihan sama, pistetään vaan suuhun. Kovaa. Ihan hyvää. Anna tälle vaikka 8,5/10. En oo varma. Ehkä joku 7,5/10. Sellaista pitäisi olla tupla. Ja niin. Maistetaan tällaista patukkaa. Tupla. Tupla. Oikein näette tuplaa. Tää on parhain tähän mennessä. 10/10. Niin hyvä. Myönnän tähän väliin vähän kokista. Sitten tääkin on avattu. Joo. Aika hassun näköinen. Siinä on, niin kuin näette, se on tommonen tikkari. Sen pitäisi sisällä olla purkka. Tää on niin mun isoit kerttu. Ja siinä on tosi hassuja palloja. Elikkä eiköhänkö lähdetä maistamaan. En mä tykkää tästä niin paljon. Maku tiilaa vähän. Liian iso. En mä tiedä. Tällä mä en anna mitään, koska mä en vielä tiedä miltä tää maistuu, kun tää on niin iso. Mä en saa tästä niin paljon niin makua, kun tää on niin iso. Joten. No. Nyt meillä olisi vuorossa tämmönen. Tällaisia valloja. Tällaisia neljöjä. Sour. Eiköhän mennä avaamaan tätä. Ja siis tätä ei ole vielä niinku avattu kunnolla, mutta mun iso melkein avasi tän, mutta tätä ei ole vielä kunnolla avattu, niin mä revin tän auki tän. Mä menen vähän repäs tosta auki. Tää on revästy jo. Se on otettu. Eli täällä on tällaisia nelkejä. Ja otetaan täältä vaikka ekana tää sininen maku. Sitten vähän myöhemmin maistetaan näitä muita makuja. Eli siis tää näyttää tältä.
tämmönen sininen kuutio. Ja mä en oo yhtään tiedä, että onko tää niin kuinka kirpeät vai onko tää ihan pikkasen, joten maistetaan. En tykkää. En tykännyt. Aika huonoa makusta. Sitten seuraavaksi meillä olisi tää brain liquor. Eli kuulostaa siitä, että meillä pitää jotain nuolla. Joten eikä avata tää ei nuolla. Voiko joku selittää, mikä tämä on? Nyt mä ehkä löysin. Jota pitää nuolla tuota vihreät palloa. Ja tosta. Pitäisikö ehkä pudistaa? Ai! Pudistaa ehkä vähän liikaa. Oli hyvää. Yhdeksän ja puoli, mutta 10. Tää oli hyvää. Seuraavaksi meillä näyttäisi olevan joku tämmönen. Siellä näyttää olevan tommonen sormi. Sitten tossa puolella näyttäisi olevan tommonen kirpeä homma. Tämmönen kirpeä puoli. No eiköhän maistetaan. Joo, ja valmistetaan. Nappa siitä ihan kokonaan. Okei. Täällä on tämmönen sormi. Pistetään se meidän sormeen. Sitten maistetaan. Hyvää. Eiköhän sitten tipata tää tonne kirpeeseen. Oi! Tää oli hyvää. 10/10. Ihan sama se ei mene nyt sinne. Seuraavaksi meillä olisi tällaisia tikkareita. Tällaisia. Avataan tää. Avataan. Mitä mä nyt aloitin? Eikä ehkä näin pitänyt. Eihän mä saa tätä auki millään. No, kyllähän mä seulon saada auki. No ei se kyllä tollakaan auennut. Miten me tän täältä saadaan? Voin punakin niille auki. Eli nyt luodaan tätä sininen maku. Maistetaan eka tätä sinistä. Tää on tämmönen sininen tikkari. Siinä keskellä pitäisi olla tämmönen kukka. Maistetaan. Mä vihaan joku sellaisia tikkarit, missä on se kuori päällä, koska mä joskus itse saan niitä kuoria päälle. Jos päältä pois niinku. Siis tuolta vielä kerran näyttää. Sitten mennään maistamaan. No. Tää ei oikein maistu miltään. Hyvä, nyt se maku tuli. Hyvä. Mun on ihan pakko sanoa, että mä annoin tälle 8,5/10. Ihan ok oli. No. Siinä taisi olla meidän herkut. Joka tarkoittaa, että kommentoikaa tuonne alas, jos te haluatte lisää tällaisia maisteluvideoita. Ja me niin oikeasti kiitos tosi paljon Sailasta seuraajasta. Tilaajasta siis. Ja ei kai mulla enää mitään muuta sanaa ois. Ja kommentoikaa tuonne alas, että
Oletteko te käynyt joskus tuolla Ruotsissa, eli Tukholmassa? Niin, eli se tarkoittaa moikka! Kiitos kun katsoitte!